Mulla on ramppikuume, kun oot siinä. Okei. Seli. Moro kaikille, mitä kuuluu? Meikä täällä Tutajärveltä nyt teille ajattelin bloggaa jonkun verran ja kertoa mun mielipiteitä maasta, elikkä, tai maalta. Maalta, elikkä täältä mettien keskeltä. Eli Utajärvi, paikka, joka on noin 57 kilometriä Oulusta Kajaaniin päin. Varmaan alle 3000 ihmisen paikka, asuinpaikka. Ja sama paikka, missä mä olin mun viimeisessä perhekodissa. Ja jonne mä jäin sitten asumaan, niin kuin tänne itsenäistymään. Sen jälkeen, kun mä pääsin perhekodista, niin mä olin paljon ja on vieläkin, nyt vähän vähemmän, mutta olin paljon perhekodin kanssa tekemisissä ja koska mä sen sukulaiset on kaikki täältä näin, niin täällä tuli käytyä todella paljon. Mut sitten sen jälkeen oikeastaan kun muutettiin Ouluun, niin rupes pikkuhiljaa vähene koko ajan tänne tulo. Että mä jotenkin, jos mä osaan arvostaa tätä rauhallisuutta ja pientä kylää ja muuta vastaavaa, mut ei. Sen verran, mitä te mua tunnette, niin ei, kyllä mulle tulee tylsää täällä, jos mulla ei ole oikeasti mitään tekemistä. Nuorena se oli helppoa, kun sä pystyt vaan lähteä friendien kanssa tonne ottaa kuppia ja naureskelemaan jonnekin rannalle tai muuta, mutta ei se nykyään ole enää sama. Mä arvostan tätä näin, mutta en mä halua teatteria koko ajan. Sitten taas naisen puolesta nainen haluaa paljon käydä sukulaisissa täällä, mä yleensä jään Ouluun monesti. Ihan vaan sen takia, että mulla on parempaakin tekemistä. Näin silleen. Mutta sitten kun mä tuun tänne näin, niin kyllä mä täällä yritän ottaa niinku rauhallisesti. Ja mä tykkään, mä kerkeen täällä paljon tehdä omia juttuja. Nyt kun mä oon täällä varsinkin läppärin mukaan ja muuta, niin mulla ei täällä niin paljon ei ole niitä virikkeitä pelaamaan ja muuhun vastaavaa. Niin kuin mulla monesti sitten siellä kotona. Täällä mä leikin tytön kanssa niinku päivittäin paljon enemmän, mitä niinku välttämättä kotona kerkeen. Eli täällä niinku tulee semmonen ekstra huomiota, että ihan oikeesti Elvira melkein kyllästyy mun seuraan. Ja Utajärvi sitten taas pienenä kylänä, niin kaikki tuntee kaikki. Tää on justiin semmonen mesta, missä niinku kysytään, että kenenkäs poikia nää oot, kenenkäs tyttöjä nää oot, ja sitten oletetaan, että tunnetaan toisen iso äiti melkein, mutta siihen yleensä vastaa, että mä etelän poikia, tai sitten, että mä oon tuosta perhekodista aikoinaan, mutta eipä mun nykyään enää tarvii sanoa, kyllä kaikki tietää, mutta silloinkin, kun mä aikoinaan pääsin perhekodista, niin se oli enemmän silleen, että kaikki ties mut, mutta mä en tiedä, niin tuntenut ketään. Ei vittu mikä tsekaa, mun loppui justiin kortista tila. Mun pitää ruveta poistelee. Mä enää muista mitä mä oon sanon. Niin, mutta siis sen jälkeen. Mä kerkäsin sanoa vaikka mitä. Varmaan 5 minuuttia puhui. Semmonen vlogi. En mä... Siis... Ei vittu. Joo. Meidän pitää laittaa nyt röykiksi. Hyttösi alko tulee, kun tuuli loppui ja aurinko meni pilveen ja pikkusen alko vettä robisee. Ja kortti oli täynnä. Varmaan parempaa vlogialkuun voisi olla oikeesti. Mutta kuten niin, me jäätiin siihen, että jouduin katsoa kortilta, että mitä kaikkea mä oikein puhunut. Jäätiin siihen, että mut tosiaan tunnettiin. Tai mua ei tunnettu, mut tiedettiin. Nimenomaan jäätiin tähän näin. Ja hyi helvetti, tossa on muuten. Ilkeen näköinen itikka. Mutta en mä näki sitten enää asuvan missään Helsingissä tai muualla. Kyllä mulle Oulu riittää kaupunkina niinku olemiseen.
vaikka varmasti nyt paljon katsojistakin, ketä on Helsingistä, niin kaikki kelaa niinku, että Kehä Kolmosen ulkopuolella kaikki on niinku pöndeä ja landeä. Mutta kyllä se Oulukin niinku kaupunkina on ihan yhtä lailla samanlainen kaupunki kuin niinku mikä tahansa muukin. Vähän eroa murteen ja tapojen ja ihmisten niinku myötä. Mut niin se on. Itellä sitten taas ei niinku oo silleen, että mä viihdyn täällä pohjoisessa. Mä viihdyn todella paljon pohjoisessa pelkästään niinku ihmisten myötä. Että millaista väkeä täällä on, kuinka täällä on niin paljon ulospäin suuntautuneisuutta enemmän. En tiedä, onko toi sana. On se sana. Sovitaan niin. Täällä on helpompi niinku jutella ihmisille. Oli siis tuntematon tai ei. Niin täällä on helpompi lähestyä ihmisiä ja Ötökkä, jolla on niinku kaksi kertaa se kropan kokoinen pistin perseestä, niin se on niitä yksi niinku isoja syitä, minkä takia mä viihdyn täällä pohjoisessa olla. Ja maalla, täällä sitten viihtyy niinku käydä justiin chillaamassa ja vähän päästelemässä sitä kaupungin tunkkaisuutta niinku pois. Että kyllä tää on niinku paikka, jossa saa olla rauhassa. Onhan täälläkin niinku huonoja puolia, pieni kylä, tosi vähän väkeä, huhui liikkuu. Niinku pelkästään siitä, että se kerran paikallisessa niin voi olla, että tulee. Se on varmaan sitä ainut. Se, että vaikka kun ihmiset tuntee kaikki toisensa, niin sieltä tulee niitä oikeasti niitä ihmehuhuja. Pahempia kuin mitä netissä on, niin kun puhutaan paskaa, niin se on varmaan tämmöisessä pikkukylissä. Musta tuntuu, että se kaikki lähtee täältä tai tämmöistä paikoista. Mutta kyllä mä suosittelen kaikki käymään välillä vähän pöndellä ja ees se pari päivää. Mä tiedän, että moni kaupunkilaisia, jotka niinku tykkää käydä justiin se niinku loman vaan siellä. Mutta ehdottomasti käykää, jos on vaan mahdollista. Vaikka kavereiden kanssa mökillä jossain mettissä ja muuta, niin se kyllä virkistää kummasti kaupunkilaiselämästä. Muistakaa ottaa hyttysmyrkkyä mukaan, koska vittu näihin menee helpottaa. Anteeks kielenkäyttöä. Vähän ressas toi tää keli, että alkaaks kohta sataa ja että kuinka paljon mä äsken puhuin itsekseni täällä. Mutta tämmöstä täällä Tutajärveltä. Meikä on nyt tosiaan täällä ollut juhannuksen ja nilkkanikin paskoin, kuten viime videossa sanoin. Ja ei oo mennyt ihan putkeen meikä. Mä oon paljon sanonut, mä oon opetellut fotarin käyttöä täällä näin. Mä oon ottanut sen irti, että mulla ei ollut mitään virikkeitä täällä näin. Justiin, että mä oon pystynyt keskittyä johonkin muuhun. Nyt pitää siivoa auto, kun se on imurit on valmiina ja kaikki muuta. Ja sitten lähtee kaupunkiin tänä iltana. Ja nyt aletaan vaan kasata. Yes. No, semmonen vlogi ei mennyt ihan putkeen, mutta shit happens. Ei voi midistä. Andy kuittaa ja me nähdään ensi viikolla uudestaan täältä. Ei täältä maalta, mutta kaupungista taas. Toivottavasti kaikki pääsee ehjänä kotiin, missä taas festareilla olittekin tai mökeillä. Mä lähden nyt sisään, täällä aikaa sataa. Kattella. Morjens.